Tuulimittari näyttää edelleen kivaa viivaa. Joko tuulee liikaa tai sitten mittari meni riihaksi liiasta tuulesta. Tonne mennään. Nyt Panasen kyllä. Hehe. Nyt saa pärsyä, ei haittaa mitään. Wait until me go home and tell my mom, and she come chasing you with the ribbon stick. Se olisi Eero lähtöpäivä. Hauskaa. 7-8 päivää edessä. Kunnon purjehdusta. Ihan jännä. Lähtöpäivä. Siellä on aika tasasta luvassa sellaista 8 takaslööriä, mikä on tietysti aika mukavan vauhdikasta ja näillä näkymin jatkuu aika lailla Papua Uusi-Guineaan saakka moinen tuuli ja kyllä se 2-3 metristä aallon korkeutta ainakin pitäisi tarkoittaa, että vähän keikuttaa, kun se takaviistus tulee. Tärkeintä, että saadaan mukavaa purjehdusta tässä seuraavaksi noin 7 päiväksi, pahimmillaan 10 päiväksi. Rentouttava kauppareissu. Rupee olemaan 25 vai mitä? Vuonna tankkausta, ihan hyvä valikoima sattui kauppaan. Aivan luutonta kanaa ei meinaa oikein löytyy. Se olisi sit merelle lähtö. Merelle. Pikkasen löysät pois ihan vaan. Ja. Hyvä! Ylällä! Mikäs oli Kertun fiilis Vanuatusta? Hyvä. Kannattiko tulla? Experience. Kyllä. Kyllä mäkin sanon, että suht eksoottinen paikka lähinnä eksoottisen sijaintinsa puolesta, ei välttämättä muuten, että hienoa rantsua ja ihan syötävää ruokaa pääosin ja ajoittaa jopa hyvääkin. Ja vähän lämmin täällä on kyllä etenkin nukkumiset, muuten kelpaisi hyvin tää ilmasto. Mut nyt tulee Simopojan pisin merimatka tähän mennessä. Katsotaan miten ukko selvi. Ei paskempi juttu. Joo. Mitäs lähtömietteitä sulla on? No siinä oli enimmäkseen oli semmoista 80 senttistä. Ei keikkoa paljon, mutta pitkä matka on edessä. Niin. Ja juhannus aikoo olla kivaa. Se on sellainen, että Toivottavasti. Toimii hyvin. ne on asioita, jotka veneessä
aika usein ei toimi. Sitten jos purjehtijat Toivottavasti on tapaa, riittävästi jotka pitkään ruokaa. matkaa purjehtii, Kyllä. niin yleensä niin kuin tunnin päästä tietää, että miten toisten veneiden vessat toimii, ja yleensä ei toimi. Ei saa olla kauhean omistushaluinen sänkyjenkään suhteen, eli sitten ne, ketkä nukkuu, niin niille pitää olla paras paikka, ja riippuen sitten veneen suunnasta ja keikutuksesta ja muusta, niin se voi olla hyvin joku muu paikka kuin missä on nyt nukkuu. Eli salongissa voi myös nukkua. Yes, kyllä. Salongissa voi nukkua. Salongissa on myös sit se salongin lattia. Voi tuntua hassut paikat, mutta aika hyvä paikka. Se on alhaalla. Siinä keikuttaa kaikista vähiten. Eli sitten se kulkeminen on sellaista, että sit vähän varoo, ettei astu ihmisten päälle. Paitsi jos taisi vaan 50 siellä salongin lattialla 200 litraa vettä. Niin. Niin kuin meidän. Millään pahalla, mutta se näyttää ihan invamopo. Mutta on siellä tommosia asuinkuutioita niin melko monta. Ne on varmistanut, ettei vaan missään kohtaa joudu kosketukseen ulkoilman kanssa. Vielä vanua tulee, sitten kilpikonnaa vähän. Siellä on joskus. Näkyy. Virtapaikkaa siellä edessä. Yes. Yhteistyöllä. Tuonne me lähdetään kohta purjehtiin, kun päästään tästä kunnolla ulos, niin saadaan nämä virtapaikat. Joo, päästiin. Hyvä. Purje nouseekin kerralla viikoksi ehkä ylös. 3 kierrosta Vinssille. Hyvä. Metriä vielä. Ensimmäistä iltavuoroa ajellaan. Saatiin paras vuoro ilta 6:10. Vielä näkyy vähän, mutta kamerassa ei kyllä mitään. Popsittiin pikku iltapalat ja ruvettiin katselemaan, että tutkassa näkyy vene, mutta ei ASissa. Niin ilmeisesti ei olla ihan törmäyskurssilla kuitenkaan. Ei olla, joku kalajulle siellä suhailee. Se on huomenta sitten. Jossain vaiheessa oli tunti, kun oli mennyt Ei mikään lakaraa ihan syttyrällä, jos oli tuossa kyljää alla. Sillä että se tuntuu, että pitäisi tehdä jotain, mutta mä en viihtynyt. ei mikään vahvasti nukuttu yö, mutta kyllä siinä vähän untakin tuli. Espiritu Santo. Ja auringon nousi. Mulla ehkä ykkösongelma oli toi lämpötila ja keikkuminen oli toinen ongelma, että se viritin sen laidan siihen, mutta se oli aika iso liike kuitenkin, mitä siinä suurin osahan oli se aika tasasta. Välillä tuli se isompi aalto, joka keikautti sit sen nukkuma-asennon ja siihen aina havahtui. Paistas. Haetaan vähän surfia. Äsken kävi aika kiva semmonen melkein 10 solmun surffi.
Mikäs tän muodon nimi oli? Paska huuleen. Jailbird. Vankilassa tuttu tuote. Jailbirdia peltilautasella. Papuja ja leipää. Ja magara. Mitäs tänne kuuluu? Kiitos, hyvää. Kirkas keskipäivä ja meillä on virsikirja avoinna ja merta silmään kantamattomiin. Näin se taitaa olla. Ei ole kauheasti näkynyt muita. Muutama lentokala ja lentokalaparvi ja pari lintua. Onko muita havaintoja tullut? Kookospähkinä kellotus. Aamukulma. Mahtavan komea auringon nousu, josta saatiin kuvia. Joo. Ehkä venäläinen sukellusvene, mutta siitä ei ole varma. Tää nyt aivan autenttiselta vankilamuonolta näyt. Parhaimpien lukupaikkojen metsästys Kannella on jatkunut. Tää tyyntynyt tää. Ja mennään enää Kuuttasolmuun. Ajovuoro alkamassa. Mistä Leppo saa 6 vauhtia painetaan. 170 mailia oli about toi ekan päivän etenemä. Pikkuhiljaa aurinko alkaa tippua alemmaksi ja tuuli on ollut kyllä tänään vähän nafti. Uisti meillä on siellä perässä, mutta se on 5 metrin päällä. Ei kyllä mitään tuu. Meripäivä 2 auringon lasku. Kuljet patkaan, ne hajoaa. Sieltä se päivä nousee taas. Tässä on katteltu ufoja ja salamoita yöllä ja syöty juustosinappileipää. Pienimuotoisia elämyksiä. Nyt väsyttää. Huomenta. Sitten otetaan meriaamiainen. Joo. Mitenkäs ajelu tänään sujuu? Kiitos oikein hyvin. Ihanat tuulet sopivat. Niin no. Joo, että tässä istuu ja nauttii vaan. Kyllä. Ei ole liian kuuma eikä kylmä eikä mitään. No, vesi oli vähän vilposampaa kuin tuolla saaristossa. Esittelee meille päivän lounaan. Tässä nyt on jauhelihaa, punakaalia, valkosipulia luonnollisesti, erinäisiä mausteita, tomaattimurskaa ja riisillä keitetty tommonen aika tiivis pata. Ja lisämausteitahan meillä on tietysti sriracha, uutena tuttavuutena bullseye, Kentucky style habanero ja Tuomolle majoneesi. Onko chili majoneesi? Niin, tällaiset täytyy mennä. Nonni. No. Ei mene aina noin helposti. Jaa. Vaan filmatessa.
tuuliperäisimen viritys. Tommonen mekaaninen härveli, joka pitäisi meidät niinku suhteessa tuuleen samaan suuntaan. Eli viiriperäisimen tulitus. Katsotaan pitääkö tulittaa. Sitä mä niinkin ihmettelen, että mistä se saa se riittävän voiman tuohon kääntämiseen. Vauhdista. Meidän omasta vauhdista. Joo. Eli jonkin verran jarruttaa sitten. Ihan pikkusen. Sitten tää kytketään silloin kun se on tasapainossa ja yes. Sitten kun se lapa siellä vedessä on suoraan alaspäin. Nyt se on. Keskellä. Mm-hmm. Jees. Sit voi kytkeä ton kiinni. Noin. Esittelet sä sun tuotokset? Mitäs nää on? Kakkua. Mitä kakkuu se on? Suklaa. Suklaakasku. Näyttää kyllä aika mehevältä. Super moist triple chocolate. Onko se supermoistia? Super moist. Oi. Ja kahviakin vielä. Nyt kyllä elämä taas hymyilee. Here I am, know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Huomenta. Nyt oli vähän jännempi yö. Mutta aamulla on kuulemma jo valas nähty. Vähän. Oi. Sankka oli tässä, niin se putosi. Mikä meni? On vähän enempi tuulta ja aaltoa ollut tässä. No, se sinänsä ei haittaa, noin saa uusi. Se voi pitää saada vettä jollain. Ohjaaminen. Joo, nyt alkaa sujua, kun tässä pari vuorokautta harjoiteltu. Pari lisää, niin ehkä jotenkin ne onnistuu. Näin ohjataan aallolla. Se kuva tulee vielä kunnon aalto. Olis kenelläkään höttöolo merisairaalta? Ei ollut. Ei. No. Se on hyvä. Tuo nimittäin pimeässä tulee helpommin yöllä, kun ei mene pimeässä. Uussa on makua. Kun laittaa kunnon para ja riisi. Joo. Vähän vihainen, se popsoi. Tosi. Nämä on meidän juhannusruuhkat, ei ole vaan muita 100 kilometrin säteellä ainakaan. Ei oo laukkajonoja. Ei oo lauttajonoja. Eikä K-supermarketissa kauheita kassajonoja ja tavarat loppu.
tehdä hirveästi näin sit sen jälkeen homma, niin silloin pitää niinku, kun se lähtee, menee, niin jo vasemmalle. Joo. Hyvä. Lähtee 30 astetta kyypuuriksi. Se on moro. Se olisi juhannusaatto. Niin. Ei vielä Suomessa. Mutta täällä. Täällä tämmönen sopivan tuulinen. Ja täällä ei juhannusta viedetä, sen näkee jo näistä ruuhkista, ei täällä ole ketään. Aika huonosti on kyllä porukka löytänyt paikan. Ja lähimpään olueeseen matkaa todennäköisesti noin 300 merimailia. Vähin. Harvinainen juhannus. Harvinainen päivä. Juhannuksen dogaus alkoi heti. Onpa hyvän näköinen juhannusaamupala. Maistuuko se yhtä hyvälle mitä näyttää? Maistuu. Mut en mä voisi ottaa nyt. Oli niin hyvä aamiainen, että täytyy tulla ihan katselemaan, mites se taikuus oli tapahtunut. Ihan kuule aamulla leivottuja sämpylöitä ja kunnon omelettia päälle. Kyllä se tuore leipä tekee ihmeitä vai mitä? Mm-hmm. Sasito, que vieni mi, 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 Sasito, que vieni mi. Vieni mina baikisi, baikisi. Vieni mina baikisi, baikisi. Batista potan. Vieni mina baikisi, baikisi. Vieni mina baikisi, baikisi. Batista potan. Alleluia e Hosanna, Hosanna. Alleluia e Hosanna. Reissun ensimmäinen kala hyppäsi siitä jalalle. Se on toi Martta Overboard-nappula tossa. Joo. Wow, kohta 15 solmua.
Eye of the Tiger soi Joka keskellä purjeveleen uloppaa. vakio surfibiisi. Joo. 6,5. Melkein. Pikkasen hanaa vielä. 8,6. Mikä se sun päiväheikka oli? 12,8 solmua. Aika paha. Joo. Juhannuskylpy. Ai että. Elämä on makeemmillaan. Thank you. Hauska ääni. Levyraati voi. Kaikista kuvaa niin. Näkyykö tukkaan? Tilannekuva. Sitten sanotte cheese italiaksi, siitä tulee hyvä. Kaikki joko 1, 2, 3. Formaggio! Mutta hän ottanut kuvaa. Formaggio! Alright. Tulee vendaa, Timo lähtee kääntää. Mä olen tässä valmiina vai? Joo, mä sanon kun irrotat. Okei, nyt mä sitä irrotan. Sitten toinen puoli. Sulla on persinen päällä, mä en saa sitä. Täällä saa kokonaan irti. Joo, ja sitten toinen puoli sisään. Se vaan irti. Noin. Ja Timo ottaa sitten pohjaseen. Paljon nyt sulta. Ja nyt täältä mä vedän tämän hännän. Joo. Mulla on 1-0. 0-0-0. Eli mikä 20? Miten kirjoitan
jossain vaiheessa niin osalle miehistöstä hyvä tehtävä saa vaihtaa vappumusiikin. Manuatun lippu vielä. Onko sä et siinä? Ota näitä astioita sisään, että sekin voit auttaa. Ota nämä astiat sisään. Very good. Ja polte, joka sieluansa korventaa, se on vain rakkaus. Se on vain rakkaus. Hyvä. 10,3. Yli 10. Vähän oikealle. Nyt meni vähän liikaa, niin korjaat sen vaan. Saitko suolaa? Lisäsuolaa. Korallimerestä tuli lettu. Oi. Lisälettuu. Mulla on pieni varalaita siinä ja vähän tavaraa fyllinkin, ettei heilu alkuun. Täällä on yövuorossa suula lintu matkustamassa kannella, mutta ei taida hirveästi tässä kamerassa näkyy, mutta sen vesitankkien vieressä oikealla näyttää olevan. Ja yksi laiva meni vai? Siinä on laiva näkyvissä. Havaittu paikkansa. Nyt on tää 270 ton kopassa pitää, että se on todella siellä hyvä. näkyy. Joo. Splendid indeed. Laivalla aamukäynti. Mitäs täällä muuten on? Ihan hirveästi kaikkia laivoja pitää väistellä. Jaa. Näyttää, että yhtä risteilyalusta hinataan tuolla takana. Ai jaa. Se on kapteenille kova paikka soittaa, että hei, nyt tulkes hakee. Tänään on 25. 7 laivaa näkyy Aississa perät. Mikä tänään on? Kello on joku vähän 11. Tekniikasta ja arvoista ja kaikesta, mutta ei näytetty sitä paikkaa, mikä on paras paikka istua ja nauttia veneestä. Se pitää kyllä ihan itse löytää empiirisesti kokeilla. Mutta No joo, mutta ajattele, jos joku venevalmistaja tarjoaisi sen ja sit sä tulisit ja istuisit siihen ja sulla olisi sellainen wow. Voisit laittaa silmät kiinni ja miettiä, että tuli vähän kohinaa aalloista ja näin. Niin sä ostasit se heti. Venemessuille vaan virittää tollaset valmiiksi. Käypä siihen istumaan ja sit mä tuon sulle drinkkilasin käteen siihen. Niin siinä joku insinööri, joka rupeaa selvittämään jostain tuulikulmasta, niin jääkin toiseksi. Parasta merelle. Pampelmuusit. Pomelomuusit. Pomelomuussi. Sekin hyvä. Ja kylmiä vielä. Ai. Aika olla mehukas. Täällä on pikki rinnuksiin. Mehukkaampaa ei oo.
Levyraat ja armoton biisin etsintä. On. Voittajaa hakusessa. Levyraati käynnissä. Delfiiniparvi. Siellä päin oli. Ne oli isompia. Niin mun viedään. Olisiko voinut pyöriä ennen sitten olla? Onko hyvä? Jep. Hyvä niinku se teriaki on niinku hyvin maustettu. Kana teriaki. Tästä on nyt lähimpään tommonen kuin President Grant niminen riutta. Siinä on tasa 30 mailia matka. President Grant. Maata lähettyvillä. Ei se on 250 mailia. Eikö te pitää? Onko se onkohan mulla? Nyt näyttää. Ui miten lyhyt matka. Meillä on 250, vaan yli 1000 mailia tultu reilu. Oh yeah. Ai 1001. Voiton puolella. Reilusti yli 1000 mailia on tultu. Varmaan 1000. Eikä tunnu missään. 100 mailia tultu. Enää on tommonen vähän reilu Helsinki-Riika jäljellä. Mut miettikää, nyt jos vaan niinku lähtis, että jos olisi kaikki asioita, olisi riittävästi vettä ja ruokaa ja kaasua ja kaikkea, lähtis vaan vetää. Nyt sai rullauksen päälle, näitä vois vetää 50 peräkkäin. Se olisi joku jumalauta Karibialla. Niinkin mä luulen, että tää vesi ja muonavaranto niin riittäisi varmaan johonkin tonne Intian valtamerellä ainakin pitkälle. Niin. Juu, ehkä meillä on vapauskin. Niin, hyvä. Ne on muuten, että se niinku... Yötä kohti. Yöllä tai viimeistä aamulla pitäisikin tulla sit vähän voimakkaampaa tuulta, niin saadaan mahdollisesti jännittäviä hetkiä. Mut ei Amandaa jännitä. Ei. Eihän pelkää mitään. Ei mitään. Kuuli vaan, kuinka jännää. Pelottaa, että minä jos joudun ajamaan. Saan veneen kylelle. Ajaa. Siinä Amanda yrittää heti lähteä rikkomaan mun tuoretta nopeusennätystä, joka oli 13,00. ja sen on kaikki jo kuullut tässä. En mä kuullut. Mikä se oli? Mikä se on? 3,0. On se polleen nyt. Hyvää huomenta ja joillekin ennätyksen haltijoille hieman huonompaa huomenta. Ja joillekin parempaa. Amanda tuli tasoihin. 12,00. Alkaa uusi päivä tästä valkenemaan. Pitäisi olla tuulisempi päivä. Vielä tässä ei kauheasti enempää tuule, mutta pikkasen ehkä aalto isompaa kuin eilen. Tuntuuko pahalta, että veit Simolta ennätyksen tai tulit samoin? Simohan oli kovin innoissaan omastaan. Splittaamaan. Kyllä se vähän pahat vielä. Ei pahalta tuntuu viedä kaveri ennätys. Loppujen lopuksi oikein Sitä kesti 3 onnellinen on, että voitto tuli.
Ei tässä enää kauan ole. Ei oo voitto vielä. Tasapeli. Tasapeli. Hienoja autoja on. Sieltä tuonne eteenpäin katsoin, että on vähän semmoinen kuoppa, että melkein huippaa. Paljon isompia kuin sitä videolla näyttää. Kyllä. Tää oli jo 15 vuotta sitten. Mä purin Ruotsin räjähdysjärjestelmä koko Etelä-Ruotsin. Sieltä on ihan täynnä tapaa. Se, että me reagoidaan nyt, niin se on oikeasti anteeksi. Että me reagoidaan tähän niin kuin vasta nyt. Tää on Marta ohjalla. Eero, eikö tän tuulen voimistua vielä nyt iltapäivällä? Mä oon katsonut sitä. Ei se vähän. Vähän. Tämä rantaa kohti. Se heikkenee.
sisään. Antaa mennä, voi kääntää. Tää on hyvä, pidä tää suunta hetken. Well done. Pitihän mun käyttää tilaisuus, kun mä näin, että se tulee. Myönnä, että laski vähän. Ei kauan saanut pitää ennätystä hallassa. 14,5. Tuntuu ihan hyvältä. Kaikki yhtään merkitystä oikeastaan. Ei ole. Eikä tää ole mikään kisa, eikä meillä Ei missään nimessä. Ei ainakaan tosissaan. Ihan vaan tilastoihin mielenkiinnosta. Nautori saattaa olla kiinnostunut. Meno on kuin moukari häkissä. Kova ajoa. Hyvää ruokaa. Mikäs sen paremmin? Mikko yrittää tuhota munia, kun niitä ei saa viedä tonne maahan. Joo, nyt on 36 munaa jäljellä. Mitä sä oot suunnitellut niistä? Ihan keitetään ja varmaan aamulla se taas munakkaan. Oh yeah. Tämänkin viimeinen yö ja yövuoro. Höhö. Sitten ollaan kaljalla. Tehdään niin, että mä sanon, että lähtee kääntymään. Sä lähdet kääntymään oikein kautta. Hiljalleen kohti piitä, mutta et käänny piihin asti. Lasketaan puolesvälissä kurje alas ja sen jälkeen sitten vedät takaisin vasemmalle. Valmista! Okei, ja sitten päät alas. Päät alas ja Timo lähtee kääntämään. Lähettekö kääntää? Jup!
kamat kaikki lattialla. Vauhtia oli vissiin vähän liikaa kakkosreivillekin. Joo. Mä tiedän, että toi saaren läheisyys varmaan vaikutti sitten. Aivan. Yhtäkkiä niinku. Mikä se oli se vauhti sitten? En mä niinku tuulen nopeasti tiedä. Entäs venen nopeus? No 16 oli 16.4 oli parhaimmillaan. 16.4. Veneen vauhti pelkää Mikä nopeus? kakkosreivin. 8. Eli pystyy ajaa. Eli emme tarvitse purjeita, nyt vaan mennään. Nyt on purjeet reivattu, mutta vauhtia silti yli 13 solmua. Meinataan mennä vähän liian nopeasti. Että olisi haluttu mennä riutan suojiin niin vasta valosassa, että se on pikkusen hankala se sisäänmeno sinne. Niin vaihtoehtona joko alkaa jarruttaa siksakkia tai sitten mennä vähän isommalla riskillä pimeällä surfissa sinne riutan sisään. Mutta tää aallonkorkeus alkaa täällä kasvaa sen verran, että jollain tätä suoraan riutan sisään on niinku vähän houkuttelevampi vaihtoehto tällä hetkellä. Alkoi lentää vettä sisään joka... Ai vitsi, tossa on muuten yksi vielä luukku auki, mistä tulee sisään se kiinni vielä. Saatiin tilkittyä, kun roiskui niin paljon vettä sisään. Suojattu vedeltä näitä laitteita. Tuulimittari näyttää edelleen kivaa viivaa. Joko tuulee liikaa tai sitten mittari meni riisaksi liiasta tuulesta. Videomatsilla että kotijoukkoille kaikki hyvin. Nyt kielellä ei ole väliä, vaan katso miten se loppuu. Lause keskeytyy ja Kun lähettää pikkuisen muodostunutta porukkaa. Mulla ei näy toi positio kepsissä, niin mä en oikein hahmottanut missä kohtaa me ollaan nyt. me ollaan ihan jees. Se on tosta. Ei ihan vielä olla silleen, että... Se haluaa antaa meille vielä jaksuhaleja. Niin. Mutta niin sit tulis, eiks tässä ollut aika iso sisäänmeno riutan väliin? Tää seiklataan kun se valossa tulee ja päästään suojaa. Hehe, testattiin liivit, että hyvin toimii, kun tuli sinne muutama kuutio vettä tonne avottilaan. Hirveä monsteri alta meni koko vene yli. Hehe. Tässä mitä vaan slaidaillaan ilman purjeita aamunasta. Näin se myräkkä rauhoittui yhtä nopeasti kuin alkoikin. Tai no ei se nyt ihan niin yllättäen alkanut miten loppui. Nyt tässä Genualla nyt hiljalleen lähestytään riutan suuta ja mennään sisään Port Moresby. Vihdoin. Sitä on odotettu. Mutta kyllä nukkumistakin tästä täytyy vielä käydä vähän unilla tän märkäkoiran vuoron jälkeen. Hei! Hei! Joko te huomasitte, että maata näkyvissä? Voittaja fiilis. On sitä odotettu. 8 päivää. On sen eteen nähty vähän työtäkin. Lähes 8 vuorokautta. Kyllä. Ollaanko me nyt siellä riutan sisällä? Ei vielä. 3 mailia. Tuultakin on 50 solmun sijasta 5 solmua. Pari vuorokautta vielä. No mä menen takaisin nukkuun. Niin pitää nyt ollakin. Mä kiitin kapteenin kanssa, että pystyi pysymään
pitämään tätä rauhaa ja rauhallisuutta ja kumminkin niin positiivista. Kaikki mä kuulin sinne alas ja oli itse hyvillä mielillä koko ajan ja noin, että tuntui sillä tavalla turvalliselta kanssa. Joo. Mutta Mikko, mikä se oli tässä leikissä parasta? Kai tää kokonaisuus. Ehkä satamaan tulo ja toi ohjaus ja kai toi myrskykin nyt oli omalta osaltaan. Toki olin nukkumassa pahimman osuuden. Eräänlainen kohokohta. Joo, mut nyt toi satamaan tuloa odottaa jo aika kovasti. Kyllä. Mitäs Timo meinaa ekana tehdä satamassa? No mä ajattelin ihan ensimmäisenä niin jäädä varaamassa meidän koko miehistölle semmosen dayspa-jutun, kun meillä on saatu tarpeeksi vettä tälläkään reissulla. Maan lisäksi on roskia näkyvissä. Tää näköjään tykätään tiputella pullot tonne mereen. Voi voi. Vaihtumista tällaisia anabolisia steroideja ja muita kasvuhormoneita, niin hän joutui vankilaan Ruotsissa. Ja sitten kun Kike ja Kimmo tuli kerran sinne linnaan niin, että hän oli vapaalla jalalla, niin ne haastatteli ja sitten kysyi Kikeltä, no miltä tuut tuolla linnanjuhlissa? No onhan tää aika hienoa ja ainutlaatuista mulle, mutta Kimmollahan on linnanjuhlat joka päivä. Delfi ottaa meidät vastaan ja näyttää, että mistä pitää ajella. Mä en tiedä viinään. Siellä. Joo, siellä on. Anchor zone outside. Outside? Eli tonne, missä tuo laiva on. Mennään sataman ulkopuolelle ankkuriin karanteeni odottamaan viranomaisten saapumista, passia, maahantulo juttuja varten. Siellä päin pitäisi olla satama, jonka ulkopuolelle ensin parkkeerataan. Näm. Mitäs Martta sanoit, miltä näyttää Port Moresby, maailman vaarallisin kaupunki? No, aika likaiselta ja hienoon aikaan ja aika kivalta, mutta Kummat on pelottavia, tän kyllä rosvot vai ennen myrskyä? Kyllä ne roistottaa olla, että tää on niin hyvä vene ja hyvä miehistö. Myrskyt klaarataan kyllä, mutta rikollisuus on pahempi juttu. Siinä ei välttämättä varusteet kautta. Niin voi saattaa olla varallisuusvarus. Meillä on vaan ruostinen maku. Ankkuri lähtee ensimmäisenä koskettamaan Papua Uusi-Guinean maaperää. Karanteenielämä. Vähän niinku koronassa tulee ihan mieleen, kun odotellaan, että saadaan selvitykset tehty ja päästään sit satamaan. Mikäs tässä on köllötellessä muuta kuin kauhea kalja ja pizzahimo? Ja ehkä hotelli. Pääsee ilmastoitumaan tilaa. Ja oli tää kyllä mun kaikkien aikojen meriseikkailu. Pitkä ja raskas, mutta antoisa. Parin päivän kuluttua taas uudelleen. Hehe. Maahantulo. Tsekkaus. Homma ok. Päästään maahan. All right. Okay. Thank you very much. Thanks. Ja sit mennään Marit. Sen verran oli odotteluaikaa, että kerättiin jo nahkari selästä. Satamalla on ainakin mahtipontinen nimi. Royal Papua Yacht Club. Ei enempää eikä vähempää. Täytyy olla kuninkaallisten. Onneksi ollaan kuninkaallisia. Ensis täältä löytyy ja katamaraani, joka ei ehkä ihan viimeisintä mallia ole.
Voisiko tee se itse? Ja purkkarit on suhteellisen pieniä keskimäärin, että ehkä se viittaa enempi siihen, että ne on niinku lähinnä paikallisten veneitä enempi kuin cruisereita. Aika kapeeseen väliin laitto meidät. Päästään irti. Puolitoista metriä. Metri. To the marina, the marina office guys, they're gonna clear everything and fix you guys up. They're gonna provide the transport for you guys. You guys can go. Vähän on hiki. Joo. Paikallista Uuden-Kaledonian, Kylmän oluen ensipuraisu. No nyt saatiin vielä kipparikin kuvia. Ja yllätyksiä täynnä tietysti. Eli se ei ollutkaan selvä vielä. Vaan se olikin customs. Eli nyt sitten immigration on tulossa, as we speak. Ja teidänkin pitää olla tässä passein ennen siihen asti, kun ne tulee. No nyt syö. Vai syökö? Ei ainakaan internettiin menty. Ei päästy. Ja pizzassakin oli jauhelia aika paha, mutta kyllä se niin jotenkuten pystyi syömään, kun oluella höysti. Viranomaisurakka jatkukin vielä vähän. Piti vielä passiporukka. Tuli tänne satamaan tekee tsekkauksia, että päästään niin kuin virallisesti maahan. Eli virallisesti nukkumaan. Kohtuuasiallinen satama, mutta ei nyt 3 tähteä enempää, kun oli heikko pizza ja vähän kallista. Internettikään ei toimi. Jahtikerhon rakennus kyllä näyttää ulospäin aika hulppeilta. No nyt on hotellihuone, missä ottaa parit kunnon unet, jotta jaksaa taas purjehtia tämmöisillä maisemilla. Huomenta. Tää piti olla hyvin nukuttu yö hotellissa, mutta ei nyt ehkä ihan kovin täydellisesti tullut nukuttua, kun eilen nahkapaloja. En tiedä muutenkaan, niin jotenkin ei ollut liian helppo. Oltiin suomalaisen näköisiä. Ja hotelli aamiaisen jälkeen veneelle katsoa, että olisiko tälle retkelle lähtiöitä. Ja sitten retkeillä. Mikäs on Mikko kovin jalkapallojoukkue? Että on vaan Liverpooli. Niin on. Manchester United. Kiitos. 30 tarraa tuulilasissa. Se oli ulkokin päin, niin ei ihan muutama tarra riittänyt. Mitenköhän Suomen katsastusmies sanoi, että laitetaan tuuli. Yritettiin kysellä, että mitä täällä kaupungilla voi nähdä ja tehdä, niin kaikki on vähän ollut, että ei täällä ole mitään nähtävää, että kaikki ryöstää ja tappaa ja vähintään polvet ja kädet katkaisee, jos tää liikkuu mihinkään. Se ihan kiva paikka vissiin. Ei ole mitään mielenkiintoa hengalla täällä perjantaihin. Todettiin, että lähdetään huomenna eteenpäin. Siellä kärryä. Beautiful scenery, nature, the sea and the mountains. Hän ei ole mikään small talk. Jännästi nuo talot on niinku kaikki tommosia. Mä kun asun 4 vuotta Englannissa, niin mulla oli sun DJ Asha. Saavutaan luonnonpuistoon, joka on tietenkin muurien takana ja maksullinen. Tommosia asukkaita täällä. Mitäs tänään syödään? Siellä on aika pieni yksilö kyllä. Tämä verrattuna noihin mitä mainittiin, oliko 6-metrisiäkin löytyy.
Kärmekset on vaan rullautunut tonne oksiin eikä liiku. Menisikö sen viereen nukkumaan? Jos ei puris, niin näyttää aika kivalta. Jos ei se lupaa mitään. Wuki wuki! Haluan esitellä. Terve. Kaveri tuli kans. Mäkin haluan. Wuki wuki. Tää kanssa selvästi tarvii vähän valistusta tästä roskaamisen ongelmatiikasta. Heittävät kaiken saastan mereen ja luontoon. Pitkä kapia on. Todella pitkä. Pitempi kuin Panasea, mutta ei ihan leveydessä pärjää. Puuta. Evo. On se varmaan oltava hienoja puita. Ihan pätevän näköinen valikoima venetarvikkeita ja rapalaa tietenkin. Yksi pappu on parhaista rapala jälleen myös. Delfiineihin ei malttanut nukkua.